Tervehdys. Tulimme tänne perimmäisen tiedon lähteille alun perin siksi, että tänään olisi Urho Kekkosen 121-vuotis syntymäpäivä. Ja tietysti Mauno Koiviston kiharoitakin viritellään jo, mutta viikon uutinen on tietysti se, että presidentti Martti Ahtisaari vetäytyy kaikista julkisista toiminnoistaan. Kyllä tämä tietenkin tietyllä tavalla pysäyttävä hetki on aina kansakunnalle. Niin se oli myös Yhdysvalloille, kun presidentti Ronald Reagan kertoi kirjeessään aloittavansa nyt matkansa kohti elämänsä auringon laskua. Afganistan puhuttaa edelleen, ja ei vähiten siksi, että tasavallan presidentti Sauli Niinistökin huomautti, että kovin vähissä on ollut Euroopan unionin näkyminen. Ihmetystä herättää se, että kun EUlla on vuodesta 2007 saakka ollut kaksikin taisteluosastoa jatkuvassa valmiudessa. Suomikin on niihin osallistunut ja osallistuu. Ja niitä voisi käyttää lyhytkestoisiin vaativiin tehtäviin, muun muassa humanitaariseen apuun ja kriisin hallintaan ja katastrofiapuun, mutta niin vain niitä ei ole käytetty kertaakaan. Mutta Suomi sentään toimi, Kabulissakin hääräsi. Timo Soinin diplomaattiavustajana tunnetuksi tullut Jussi Tanner, josta kaikki ja varsinkaan perussuomalaiset eivät huomanneet, että samainen Jussi Tanner oli myös ulkoministeri Pekka Haaviston erityisedustajana Syyrian Al-Holissa ja nyt siis Kabulissa. Tanner, Jussi Tanner, license to chill. Nyt kun kaikista suomalaisista yli puolet on jo rokotettu, on hallituskin päivittämässä kuulua hybridistrategiaansa. Enää ei yritetä taivutella virkamiehiä taivuttamaan tartuntatautilain 58. D-pykälää, vaan pääministeri Sanna Marinkin lupaa, että pikavauhtia annetaan lakiesitys 2 metrin turvavälien kumoamiseksi. Samaan aikaan myös koronapassi etenee vauhdilla. Nyt oikeastaan voisi kysyä, että mihin oikein katosivat ne demarit, joille vielä pari viikkoa sitten nämä puheet olivat jonkinlainen opposition salajuoni. Saa ja pitääkin tietysti mieltä muuttaa, mutta jos sen tekee 2 sekuntia pääministerin jälkeen, niin kieltämättä vaikuttaa hiukan opportunistiselta. Ylen tuore puoluekannatusmittaus nostatti taas tyypillisen keskustelun siitä, että eihän tässä paljon muutoksia ole ja kaikki muutokset mahtuvat normaaliin vaihteluväliin. Mutta totuus on kuitenkin se, että ilman näitä kuukausimittauksia ei olisi myöskään niitä vuosikäyriä, joissa taas puolestaan voi olla tuntuviakin muutoksia. Itse kyselyn tuloksista on jälleen kerran jäänyt tekemättä se ilmeisin havainto, nimittäin kun kokoomus on kärjessä ja SDP kakkosena, niin ilmassa on selkeää sinipunan tuoksua, siis jos vaalit pidettäisiin nyt. Ja lopuksi kulttuuria. Käännösiskelmä on ilahduttavasti tekemässä paluuta. Ja tällä kertaa meidän kannaltamme ihan oikeaan suuntaan, nimittäin kun Englannin suosituin punkbändi Chubby and the Gang levytti eppunormaalin muinaisen hitin Poliisi pamputtaa taas nimellä Getting Beat Again. Voikin alkaa jo odotella sitä, milloin Elton John julkaisee oman versionsa juisen vanhasta hitistä 15th Night. Pysykää turvassa.